oli se, että tappuu tässä ja perinteiset aamukävelyt Martan kanssa. Täällähän on näköjään rupsuttanut lunta. Tämä on se aamu, jolloin minä ymmärsin, että Rooman autossakin on vielä kesärenkaat. Pitää niin sanotusti vähiäänin, niin nyt sipaan se aamukahvit tässä ja ruveta vaihtaa. Mulla on Opelissa muuten autonummen verkkokaupasta ostetut nuo Trianglen kitkarenkaat. No ei ne ole autonummen verkkokaupasta, mutta sieltä autonummen verkkokaupasta niitä saatte, jos te tarvitsette. Tuo nelivetoauto, tuo Opeli, niin ne Triangle kitkarenkaat viime syksynä on aikana. Voi että on hyvät renkaat. Kyllä on niinku mavon kieli purree kuule asfaltti. Ja lummeja jää. On oikeasti kyllä ollut hyvät, että voi sitä Triangleja. Monia muita renkkaita sieltä suositella helposti. Toivottavasti täällä ei ole rapupostilaatikossa, kun jäi avaimet, niin joutu muuttautua omalla alueella. Martalla on joku tuolla, se aina tosiaan tutkailuu sitä. Mikä sulla siellä? Niin, nyt mulla on renkkaanvaihtaja mukana. Aamukahvit on hörpätty. Sata raupisee, tili tulimään. Aivan pieni puutukkuri, onnin poikki, Sitten mun pitäisi tehdä tuohon vielä vähän puita, että saadaan vien nuita. Sitten kai sitä jouttaa tuonne muihin töihin. Mutta näinhän se männö, että vaihdetaan renkaat. Ei tässä vielä yhtä niin liukasta kelliä ole ollut, että minä ajan auton talliin ja iskurit kun napsahtavat nalliin, puutukkuri ajaa auton talliin. No niin, justeripetterit, siinä ei kuulkaa kauan tukka heilunut meikäläisellä, kun suhautin Audi ja Opelin renkkaan jo. Milläs autolla minun piti lähteäkään? Sehän piti tulla pakulla lähteä. Kurvataanpa takaisin vielä Kiinaan. Nyt Vetsamani tekemä markkinointivideo. Katsottapa, onko tullut kauppaa nyt mielenkiinnolla oota. Yleensä mitä minä olen tehnyt noita, niin tullut semmonen 3-40 kauppaa, niin katsottapa montako kauppaa Pro-halleista on nyt tullut. Ei nyt Pro-halleja sinällään, mutta ylipäätään se. Häh? Ei yhtään kauppaa. Tilatut, maksetut kaupat nolla. Naama alaspäin. Valitse aikaväli. 6. päivä. 7. päivä. Nuo eilisen päivän tilauksia nuo. Mutta 7. päivä. Ei yhtään tilausta. Ehkä mä pidän vähän itellä nyt näitä tuoteesittelyjä sitten jatkossa. No ei vaiskaan, eihän se ollut mikään esittelyvideo Metsämanilta, vaan nappasin vaan sen rouhalli, eikä kukka sitä varmaan ajatellutkaan. Minä tarvisin kyllä hyllyjä ja rekkejä ja muita lisää, että saisi tätä työvaatepuolta esille. Jostakin pitää ruveta ehtimään ja ostamaan. Ja sillä lailla. Saa nähdä, tuleeko rengassesonkin vaihtua tänä päivänä ryntäystä vai tuleeko poikittainen maalla vai muuten vain 2 minuutin jää tästä hommasta. Päivää.
Ostin tuolta puutukkurin myymälästä tämmösen tuota Timson petrolin lämmittimen 2,5 valokiti, eiku kilowatti. Siihen minun pielaveen löytyy siihen matkailua avartaa vaunuun, siihen työmaaparakkiin. Niin tämmösen lämmittimen. Siellä petrolisavussa. Tämähän pitäisi olla hyvin melkein otsonoitua tavaraa tulla tätä palopesästä. Lähdetään tuossa huomenna yli huomenna käymään, niin pielaveellä, niin pitää tämä viia vai siellä paljon jo vaan mennä Kuopion liikettä mennä remontoimaan se 3,5 tonnin remonttikohe, niin tehdään itse, niin päästään muutamalla satasella. Lauantai-päivänä tehdään se. Lasinen palopesä, säteilylämmitys, elektroninen sytytys, säätettävä termostaatti, kaatumisvaara, suojaus, paino 6,3-7,8 kiloa, tankin tilavuus 4,2 litroa, polttoaineen kulutus mitätön 0,23-0,26 litraa tunnissa. Onhan se sekin jotain. Lämmitysteho on 2,1-2,5 kilowattia. Paloaika tankilla 8-10 tuntia. Ja lämmitysteho 7800 H. Joo. Niin siinä luki. Katsotaanpa mitä tämä elementti on syönyt tuota. Ja kannattaako tätä sitten mennä aukaisemmankaan ollenkaan ennen kuin vasta siellä pielaveillä, mutta pakko on kahtua kun tämmöinen tuota. Onko nämä lampuöljyillä vai millä nämä toimii? Ainakin pitäisi olla puutukkurien verkkokaupassa. No iso mömpelihän tämä kyllä on. Niin tämä siellä työntää. Ajattelin, että tämä olisi ollut pienempi. Tämä on nyt korvettu näytteleistä. Up ja downi. Tuosta se vissiin käynnistettiin. Ja tankkia. Sitten vain odotellaan lämpöä. Automaattinen elektroninen sytytys. Tulitin kullakin voi sytyttää. Niin minä ajattelin, että olisi nopea siihen työmaavaunun parakkiin, niin hirmu äkkiä varmasti töhähtää lämpimäksi se. Ja siellä on niinku hyvä tuuletus, kun siellä on niinku reikiä täynnä se vaan. Joo, pitää tutustua tähän joskus, mutta tämmöisiäkin vempeleitä on. Hieno on mylly ja kävellessä hylly ja nuija. Ja. Pojat, että jos vaan haluatte lämpöä, niin tämä voisi olla semmonen monenkin semmoseen ulkohuutoon. Onhan niitä vaikka mitä. Semmoinen muuten pitää sanoa, että niin nyt ne työtakit ja työvaatteet, niin sinne laitoin sinne kotisivulle, niin
Ei jutu. Mä näytän sen tämän. Tämä Timko työtakkihomma, kahta eri väriä. Niin siinäpäs olikin siellä vähän vaiheessa se homma. Niin minä lisäsin tänne sen. Näettekö te mitä tuossa lukkee? Että katso taulukosta hihaa ja vyötäröjä rintamitat. Ja sitten valitse koko. Niin siellä tulee 48 kokoa vaikka esimerkiksi, niin kahtokaapa siinä lukee kaikki nuo tievot, että 48, niin hihamitta on 170-174 senttiselle arvioitu. Lyhemmällekin kyllä ehdottomasti 48 on 165 senttisestä ihmeisestä alakkaan. Lantiomittaat ja rintamitta ja lantiomitta sille. Elikkä ei tarvitse nyt niinku arvella, kun nämä, minusta tuntuu, että nämä on niinku, kun mullekin 50 menneekö joissakin 52. Niin 50 oli mulle ihan niin kuin hyvän kokoinen. Niin nyt pystytään valitteen väriin erikseen ja näin. Tää. Pystytään valitteen väriin ja oikean koonkin tuolta. Semmoisen tein tänä aamuna tuota lisäyksen sinne verkkokauppaan. Näin nyt kun on tässä kotona tuli luihuamaan välissä, niin tuota näin lähden käymään syömässä tuossa sisällä. Jaha, kello on tuota vartin yli yksi. Ja lähdin tässä käymään Helsingissä ja tuota tiehän ajoi ihan sössönä nössönä. No ei se nyt, yksi aste on pakkasta. Niin kun on tuota hiljaiset tuota sävelet tässä renkaissa. On Trianglen tuota kitkarenkkaa tässä neliveto-opelissa mulla ja on tosi tyytyväinen. Tosiaan jos renkkaita tarvittaa, niin autonummi.com ja myöhemmin tulee myös vanteita ja noita kaikki rengastyökoneet ja kalut ja vehkeet. Semmonen juttu tuossa tullut mieleen, että mitähän tota niin osallistuisitko niin tuota huutokauppaa, jos pitäisin tuolla saataisiin rakennettua tuonne huutukkuriverkkokauppaan sellainen huutokauppa. Niin kuin näissä huutokaupatsomeissa ja muissa on, niin tuota vähän niin kuin sitä konkurssimyyntiäkin silmällä pitää sitten, kun se tulee, niin tuota saman tien huutokauppaan tavarat. Jehe. Sehän saattaa tulla meille poloisille yrittäjille milloin vaan ja mitä vaan voi sattua ja voi. Niin tuota, eikö kaikennäköistä tavaraa tuossa ja sitten vois miettiä semmoistakin juttua, että niin jos jollakin olisi jotain muuta hyvää tavaraa teillä itsellänsänsä, niin tuota, mä luulen, että kun aika paljon on, kun minä ihan silleen vaan tuota, lähestyn tätä asiaa näin niin kuin sitä lähestyttää yleensä, asiaa pitää lähestyä ja tuota, niin minä lähestyin sitä, että yksittäisiä katsojia niin kuin kanavalla on niin paljon. Paljon. Kuinka monta 100 000 eri ihmistä on jo kahtonut. Vaikka tilaajaa on vaan. Nää kahtoisin tuossa jossain välissä, niin se oli kyllä hurja. Hurja lukema. Niin sitä ei niinku sillä lailla passaa vähätellä käsin. Tosin niin tuota ollenkaan, että jos jotakin kiinnostaisi sitten tuota ihan vaikka käytettyjä tuotteita, niin tuota semmoisia hyviä juttuja, niin mitä tuotokaupoissa on. Ei romuja, ei mitään romuja rikkinäisiä, ei mitään minkäännäköisiä puijausjuttuja, ei.
ei, että tarkistan niin kuin tuotteet aina, mitä laitetaan ja mitä myy. Mutta semmonen olisi, että vastaakaapa mulle vaikka ihan vaikka sinne rane@puutukkuri.fi, niin tuota, tämä on kysely nyt. Tämä on tämmöinen tiedustelu. Kun se YouTube kaikkia suosittelee, että voi tehkää ja tehkää sitä ja tehkää tätä ja kaikkia tulee itselläkin aina mieleen aina. Kaiket yöt, kaikkia ideoita. Jalostuu päässä ja sitten aamulla kun herää, niin tuota... Ihan huippujuttuja on. Ihan huippujuttuja kyllä tuota, niin on päässä ollut, josta noin 99% menee romukoppa. Harmikseni kuitenkin. Helsingissä käyn ja olipa kiva, mutta oli kiva juttu tuokio nyt tuota, niin jutella teidän kanssa näin niin kuin, näin kahdestaan ja tuota, niin kahden kesken niin kuin, henkilökohtaisesti juuri sinulle, sinä joka siinä tuossa oot, niin otappa ja oisko ja se hyödyttäisi niin kuin teitäkin ja tois mielenkiintoa tuota, niin elämään sitten. Niin kun sitä nyt ei olisi ihan tarpeeksi. Se on vähän niin kuin tuo puuhan hommaaminen semmonen, että pitää koko ajan vaan hankkia lisää ja tehdä lisää ja ihan niin kuin se loppus kesken. Nyt me lähdetään huomenna sitten tosiaan sinne Pielaveelle yöksi ja sieltä lähdetään Kuopioon ja mä tekee remontti. Vaimo on niin kuin tuota remonttipäällikkö, oikein johtaja ja suunnittelija. Ja hänhän on erittäin hyvä niin kuin nätti silmistä ja suunnittelutajulta ja sillä. Ja tuota, on kyllä ja tuota, niin osaa kyllä, että eihän näistä minun omista tulisi mitään ilman tuommoista. Tuommoista tuota niin... ihmistä. Eikä lapsekaan nyt niin pöllömpiä oo, että niin ite on niinku kaikista pöllöä. Nyt se vaimo soittaa. Varmana kuuli, mun pitää panna korvanapit korviin ja silmälaput silmiin ja hei ja näkemiin ja äkkiä ennen kuin se...